lähdössä just Nykiin päiväksi. Tänään on lauantai ja Santerilla on vapaapäivä, niin me ajateltiin, että mennään vähän kiertelemään Nykissä. Ei meillä ole mitään kummosempaa plääniä, mutta ajattelin ottaa teidät mukaan katsomaan vähän Nykiä, niin tervetuloa uudelle videolle. Kello on 11:30 ja me ajateltiin, että me otetaan tästä varmaan Uberi ja mennään Jersey Cityin, mistä sit mennään lautalla tai metrolla tohon Nykiin. Ja me mennään sitä ennen nyt varmaan vielä käymään PetSmartissa. Ehkä jos Santeri antaa luvan. Mut siis mä en ikinä silleen ajatellut, että Eppa tarvisi sellaisia rattaita. Mä näin niitä paljon Sanjosessa silloin kun me asuttiin siellä. Mut nyt kun me oltiin Nykissä viimeksi ja siellä on ihan sairaasti ihmisiä. Siellä on myös koiria niinku kävelee, että se on ihan fine. Ja Eppa oli silleen fine. Mut koko ajan tiiäks, pitää olla silleen, että kukaan ei astu Epan päälle ja tiiäks, sellaista. Niin sitten mietittiin, että oikeesti se voisi olla helpompi, että sillä olisi rattaat. Tai mä mietin, kun menee johonkin Nykiin tai tuollaisille ostareille tai johonkin, että se voisi vaan olla siellä. Niin me ehkä käydään kattoo sellaisia tosta sellaisesta eläintarvikekaupasta. Mä ajattelin mennä tosi rennolla asulla, että mä laitoin nää tällaiset valkoiset, mitkä on tällaiset leveälahkeiset leggingsit. Ja sit mä varmaan laitan vaan tän ruskean paidan ja sit neuleen harteille. Tuolla on joku 20 astetta lämmintä, et ei mikään siis helle. Mut joo, mä mietin, että ehkä tällainen niinku chilliasu voisi olla kiva. Koska siis joo, mä haluaisin pukea joku bootsikorkkarit ja tällaista, mut en mä jaksa kävellä niillä koko päivää. Ja mä muuten tein mun meikin tällä Charlotte Tilburyn meikkivoidetikulla. Mä ostin tän silloin joku viikko sitten, mutta mä en ollut vielä käyttänyt tätä. Mä testasin eilen ekaa kertaa ja siis tää on ihan sairaan ihana. Mulla just kommentoitiin mun TikTokiin, että tätä niinku kannattaa kerrostaa. Tai silleen, koska tässä on tosi niinku silleen vähäinen peittävyys, mutta se on silti ihan sairaan ihana. Ja mä en tänään edes ihan hirveästi kerrostanut, mut tää näyttää ihan sairaan hyvältä. Tässä näkyy nyt vähän mun asua, älkää välittekö tuo ihan hirveä kaos taustalla. Mut mulla on just nää valkoiset housut, ruskea paita, neule ja sit laukku. Ja sit mulla on vielä tällaiset kengät. Siis oh my god, me nyt ostettiin nää rattaat Epalle. Ja siis musta tuntuu, että se tykkää näistä. Se chillaa tuo jo. Ja siis ne on ihan sairaan kätsyn oloset, siis silleen, varsinkin just tolleen Nykiin. Tietty en mä nyt ala niinku lenkkeilee näitten kanssa Epan kanssa, et siis ajan ite kävellä. Mut tuolla kun menee kaupungille jossain Nykissä, niin nää oikeesti on kätsyt, koska mun pelottaa, että joku astuu sen päälle. Niin joo, pääsee heti tänään testaan, että miten nää toimii siellä. Me tullaan just tähän Jersey Cityin Uberilla. Ja nyt me otetaan tästä varmaan metro, mikä menee tuolle vaan sen, eikö se ole Hudson joku? Hudson joen niinku ali. Ja siis se on vissi joku 10 minuuttia. Ja mä en varmaan kyllä meneekö se Grand Centraliin vai... Eipä oikeesti mihin. Onko se noin innoissas? Okei, siis toi metro tuli tähän World Trade Centerille. Niin tästä on vähän kävelyä Soholle. Varmaan joku pari kilsaa. Mutta on aika hieno asema verrattuna vaikka tuohon aiempaan, mistä me lähdettiin. Me lähdetään nyt kävelemään. No en kyllä tiedä. Tuolla, eiku on oikein sama. Siis täällä on esim. Kossin liike. Ja niinku mitä hittoa, tää on ihan sairaan hieno tää juna-asema tai metroasema. Mut siis onks tää, tiedätkö Santeri, onks tää niinku sen VTCn alla? Okei, aika nice. Siis täällä on ihan hirveä sade, mutta sen pitäisi kyllä loppua. Me tultiin tänne Iittaliin, mikä oli Sanjosessa kans silloin, missä me asuttiin. Tässä on niinku ruokakauppa samassa ja sitten tässä on tälleen ravintola. Ja porukka vaan juo täällä viiniä ja siis mä ostin täältä joskus sellaista tryffeli jotain muhennosta pastaa ja se oli sairaan hyvää. Niin mä mietin, että mä voisin nytkin ostaa sitä. Me oltais siis haluttu mennä kyllä johonkin muualle, mutta kun tuo sataa ihan kaatamalla, me ei jaksanut ottaa metroa tonne Soholle, niin mä ajattelin, että kun tää on tässä samassa rakennuksessa niin kuin tuon metroaseman kanssa, niin me mennään nyt vaan tähän ja sitten kun sateen pitäisi loppua, niin sit me lähdetään Soholle päin. Kyllä mä suuskutsun. Siis oikeesti tää rukolasalaatti on vaan niin hyvää.
Yleensä tässä on penkoli kans, mut silleen tässä on vaan rukolaa, parmesaania ja sit mä otin vielä mozzarellaa lisäksi ja sit siinä on joku sitruunavinaigrette. Et siis niinku tossa on tyyliin pelkkää rukolaa ja siis on ihan sairaan hyvää. Ja Santerin pizza näyttää myös aika hyvältä. Tuolla satoi niin paljon, niin me päätettiin ottaa nyt metro tohon Soholle. Siis me mennään nyt käymään Brandy Melvillellä ja mä oon halunnut tänne niinku monta kertaa. Mut siis täällä on aina ihan jäätävä jono. Mut nyt me ollaan ekoina tässä. Me käytiin äsken tuossa Brandy Melvillellä ja mä en edes kuvannut sieltä mitään. Siis oikeesti Herra Jumala, siellä oli paljon ihmisiä. Mut niin, siis tuossa Brandy Melvillellä oli niin paljon ihmisiä, että me ei todellakaan pystytty niinku olla siellä kauaa. Niinku siellä iski hirveä pakkokausi ja niin kuuma. Ja mä etin vaan lippistä, mut ei löytynyt. Ja nyt me mennään käymään Alolla. Mä haluaisin niin paljon ruskean lippikseen ja mä olin siis varma just, että siellä Brandy Melvillellä on, mut siellä ei ollut. Vaan vitsi, tää on ihan sikakavalla musiikki, mä en tiedä kuuletteko te mitään. Mut no tää olisi ihan kiva täällä Alolla. Mut en mä tiedä. Toi ei oo ehkä niin tumma ruskea. Tää Arigato avasi siis liikkeensä nyt yliin viime viikolla, koska viimeksi kun me oltiin täällä, niitä ei ollut vielä auki. Ja mä oon siis kattonut ihan sairaan pitkään näitten tällaista ruskeeta. Tää ei oo se kaikista tummin. Mä oon tällainen, no hiekaruskea tai tällainen, niin neuletakkia. Joten mä ajattelin nyt sovittaa sitä. Tää on vaan siis ihan sairaan paksu. Sitten mä niinku mietin, että kuinka paljon se tulee käytettyä. Mut silleen toisaalta se voisi olla ihan kiva, kun mulla on tää Almadan neule. Ja tää on taas tosi tämmönen ohut. Ja sit se Almadankin neuletakki musta tuntuu, että sekin olisi niinku ohut. Niin mä vähän niinku olen noitten välillä. Siis tää on ihana, mut kattokaa kuinka oversize tää on. Tai siis niinku tälleen mun käsiä ei näe täältä, koska nämä hihat on niin pitkät. Ja tää on XS. Niin mä en oikein tiedä siis silleen, kun tää kuitenkin maksaa 400. Niin pitää käydä kysyä Santerin mielipide, mutta oikeesti mä oon maailman huonoin päättää. Mä en tiedä. Mut siis mä tajusin, että kun tää on tosi paksua kangasta, että tämähän on niin kun, ehkä vähän niinku takki. Joten sinänsä tää olisi kyllä vörtti, että tää ei mene ehkä minkään nahkatakin alle. Mutta tähän menisi vaikka just toppaliivi päälle. Tai sitten tää varmaan menisi hyvin tälleen vaikka huivinkaan, koska tää on tosi paksu materiaalia. Joten kyllä mä uskon, että tää tulisi käytettyä just silleen vaikka niinku takkina. Tai näin. En mä tiedä, mitä mieltä ootte. Mä kyllä ehkä otan tän. Thank you. Have a great day. Thank you. Meidän ostoksia. Uusi neule ja Santeri löysi kans huppari. Niin nice. Siis täällä on ihan jäätävä keli. No me etsitään nyt joku kahvila, vaikka kello on kyllä kohta 5. Mut mennään kahville johonkin. Mut inhottavaa, kun sataa ihan sikana. Tai täällä tulee tällaista sohjoa. Tällaista niinku, en mä tiedä. Mä haluaisin vielä hakea ehkä tänään crumble cookiesseja. Kiva mun linssikin on nyt ihan vedessä. Mut niin, hakee niitä vielä mukaan. Koska siis, mitä me ollaan nyt tää on 4. kausi periaatteessa, kun ollaan täällä. Ja me ei ole kertaakaan syöty niitä. Vaikka mun kaveri viime vuonna niinku hehkutti niitä ja mä olin silleen, joo, no mä käyn joku päivä. Mut nyt ne trendaa kun on Suomessakin, että porukka tuo niitä yli Jenkeistä Suomeen ja maistelee, niin mä ajattelin, okei, ehkä mun pitää käydä maistamassa niitä. Mut joo, täällä mä menen ihan dogmamana. Toi paikka, mihin me mennään, tai mikä me löydettiin, tää kahvila, niin tänne on sitten tietty jono. Mut katsotaan, mahtuukohan sinne, tai niinku voikohan siellä edes istua. Ja siis tuolla päin on se Lafayette, mikä on kans kiva, mutta siis tääkin paikka, mihin me tultiin, niin on ihan täynnä. Niin me nyt otettiin tästä vaan kahvit mukaan. Musta tuntuu, että täällä on niin vähän silleen mitään sellaisia paikkoja, mihin voisi vaan mennä istua. Et, no tossa on nyt tolla, niin me voidaan jäädä tähän, mutta tässä ei voi hirveästi niinku istua. Mä oon nyt viime aikoina ottanut jääamerikaanoa maidolla ja hunajalla. Ja se on ollut hyvää, mutta maistetaan. Onko sitä hyvää? Mun tuli semmonen hunajanklöntti suuhun.
Täytyisi vähän sekoittaa ehkä. Mutta oikeesti hunaja kahvissa on ihan sairaan hyvää, mä en oo ennen ajatellut. Siis hyvää, mutta tää ei oo yhtään seurannut, siis mulla tulee tommosia hunajaklynttejä vaan täältä. Oliks sun cappuccino hyvää? Oli. Siis kattokaa näissä Eban rattaissa oikeesti, kun näissä on tää kahvipidikekin, niin kuinka kätevä. Saa kahvin tohon hyvin. Santeri just sanoi, että eikö mulla on aina kahvi kädessä, että se ottaa nää mulle Suomeen mukaan ja sit mä voin kävellä näitten kanssa. Ei oo aina kädet ihan täynnä. Siis Santeri ei kehtaa viedä noita kärryjä silloin kun Eppa on siellä. Mut nyt kun Eppa ei oo, niin se kehtaa, vaikka nythän noi näyttää ihan tommosilta kodittoman kärryiltä. Ja ei muuten menty nyt hakeen crumble cookies, ei me haetaan niitä joku muu päivä sitten. New Jerseystä, kun sielläkin on niitä paikkoja, ois vaan, tai ei tarvis olla vaan auto. Me tultiin nyt tänne TJ Maxxiin. Tää on tällainen niin kuin, mikä tää on, niinku outlet-kauppa tai tällainen. Ja mä siis tuun varmasti kuvan teille joskus vielä täältä enemmän sit, kun meillä on auto ja mä pääsin käymään täällä. Mut siis tää oli niinku utikas, kun me ostettiin, niin ihan mun yksi, no ei nyt lempparikauppa, mut semmonen, kun täällä on ihan sika yleensä kaikkea korealaista kosmetiikkaa ja kaikkea. Esimerkiksi tuollakin on Laneige, noita lipoilei. Ja ne on täällä siis niinku vaan paljon halvempia. Mut siis yksi asia, mitä mä rakastan ihan yli kaiken Jenkeissä on kynttilät. Koska siis täällä on niinku, nää tuoksuu niin hyvältä. Ja mä löysin esim. Tämmösen espresso martini. Mä rakastan espresso martineita. Se tuoksuu ihan kahvilta. Tietty nyt me ollaan hotellissa, mut siis tää voisi olla kiva meidän kämppään, sit kun meillä on kämppä. Ja sit mä haluan jonkun pumpkin kynttilän, koska siis ne tuoksuu ihan taivaalliselta. Ja tuo on esim. Ainakin yksi tällainen iso, mut mä en tiedä, onko toi niin kivan värinen. Ehkä joku valkoinen voisi olla kivempi. Me tultiin just tuolla, mikä tää on, metrolla tähän lähemmästä meidän juna-asemaa tänne niin kuin Etelä-Nykiin. Mikä tää on? Tribeca tai mikä alue tää on täällä, missä on VTC-torni. Ja nyt me käydään nopeasti Targetissa ostaa pyykinpesuainetta ja sit me lähdetään kotiin päin. Siis oikeesti tää näkyy Nykissä ja no Jenkeissä muutenkin, mutta varsinkin Nykissä siis oikeesti koko ajan. Onko joku hakkaus? Siis tää on niin outoa näissä Targeteissa tai ylipäätään jossain jenkkikaupoissa, niin alkoholi ei välttämättä, tai siis välillä alkoholikin on tolleen lasikaappien takana, mut sitten niinku esim. Nyt pesuaineet on tuo. Ja sun pitää painaa nappia, että joku tulee hakea sun. Tai en mä tiedä, kai näilläkin voi niinku jotain pahaa saada aikaan, mut silleen random, että sä et voi ostaa vaan välillä noita pyykkijuttuja, vaan ne on ton lasikopin takana. Mut tää ei mun mielestä kyllä utikas ollut näin, että ehkä tää on vaan joku New York City juttu, että täältä yli kodittomat tulee hakea noita, en mä tiedä. Nyt on ollut taas tehokas päivä Nykissä. Täällä tulee kyllä aina paljon askelia. Silleen, mä tein just sen TikTokin, että jos sä oot, että sua katsotaan joku hulluun, niin kävele Jenkeissä. Niin siis se on just aika lailla muualla, mutta siis näissä isoissa kaupungissa että sä pystyt kävellä ihan hyvin. Tai just tälleen Nykissä. Täällä on siis semi-pitkät välimatkat, mutta kyllä sä pystyt kävellä täällä. Mut just siellä, vaikka missä meidän hotelli on, niin mä kävelin siis 700 metrin matkan. Niin siinä ei oikein ollut edes kävelytietä. Niin totta kai sua katsotaan vähän hullua, kun sä kävelet silleen vähän semmoisella huonolla kävelytiellä siinä tien vieressä. Niin sellaisia paikkoja on aika paljon täällä. Ja et vaikka olisi 200 metriä kaupasta kauppaan, niin sä saatat tarvii auton siihen. Mutta täällä Nykissä sä voit kyllä kävellä, niin se on kiva. Ja mulla tappuu kamerasta ihan just akku, niin mä oon vähän hengästynyt. Niin joo, ehkä mä lopettelen nyt tämän vlogin tähän, koska me lähdetään vaan kotiin. Niin kiitos kun katsoit ja nähdään taas seuraavassa vlogissa. Moi moi!